Oikein hyvää päivää kaikille ihmisille ja tervetuloa takaisin SimCityn pariin ja tarkemminkin vielä Malmirannan pariin. Kyllä vain, kyllä vain. Ja tää on siis jakso 2 tätä mun SimCity-sarjaa taas tässä oikeastaan kausi 2 taisi vielä tarkempi olla. Jos mä viime jaksossa muistan oikein, niin mä saatiin just rakennettua tää rahtiasema tähän, minkä piti toimittaa meidän Malmia, mutta siellä ei ole vieläkään yhtään niitä. Joten mun pitäisi ehkä vähän tarkkailla, että missä nämä meidän... Ai niin, täällä on jotain asiaa. Louhinta tai toimitusnopeuttais muokkaamme. Okei, selvä. Ai niin, tänhän me katoin, ja sinne pystyy lisäämään näitä. Niin. Siihen me tarvisin taas toisen lainan, koska mulla ei ole nyt rahaa siihen. Ja mä en oikein tiedä, onko se nyt ihan kannattavaa. Periaatteessa me voisin ottaa lainan, koska... ei enää maksa mulle oikeastaan mitään, eikä mun tarvi nostaa veroita tällä hetkellä. Mulla menee ihan ok, tää me saan asunnoista noin paljon tuottoa jostain syystä. Ja mulla ei ole niinku oikeastaan mitään kului tällä hetkellä. Periaatteessa me voisin ottaa, että me saadaan ihan vaan pelkästään toi Malmi kulkemaan enemmän. Tällähän me saan 2 niitä, enkä saakki. Joo. Eikö mun pitää ottaa vielä tuntia, sitten me saan 2. Okei. Nopeutetaan vähän. Ja sitten me saadaan nopeasti lisää Malmia. Eli nyt jos me tykkään 2 näitä lisää tien päällä. What? Ai niin, se voi olla tossa. Päällekkäinen. Okei, no pistetään ensin tohon. Ja sitten tähän vielä toinen. Eikö tännekin pystyy pistämään? Okei, no tossa tulee enemmän. Mutta toi näyttää vähän tyhmältä. No ei voi minkään. Mä nyt tehdään niin. Okei. Eli nyt me tuotetaan kuinka paljon? 6,5 tonnia päivässä. Se maksaa 205 päivässä. Okei, se ei ole ihan kauheat. 7 pistettä. Tarvitaan virtaa? Onks meillä liian vähän sähköä? Okei. Meillä on vajetta aika paljon. Eli silloinhan meidän pitää rakentaa tänne vähän lisää näitä, mikä olisi ihan hyvä. Ei mulla olisi liian vähän rahaa. En me halua ottaa 3. laita. Oh crap, okei. Mitä me on nyt me on tehnyt jotain väärin? Tehnyt kaikkea väärin. Toi syö niin paljon energiaa. Okei. Hoidetaan siitä kohta. Jos saat meille 2500 asukasta. Voisin nyt saada kaupungin talon. Ja sit saa 5 tonnia rahaa. Okei, se on jo niinku turbiinin verran. Se on aika hyvä. Mun pitäisi ehkä hoitaa se juttu kuntoon. Miksi täällä ollaan surullisia? En mä tiedä. Silti en sano, että tekee paljon voittoa. Hei, mä saan tonni jostain. Loistavaa, hyvä. Okei, tää on nyt niinku mun seuraava legit, koska en mä saa vielä tehtyä mitenkään maksis kartanoa tai näitä. Tai en mä tiedä, se on vissi oikein kannattavaa. Niin se on suljettu, koska siihen tarvitaan virtaa. Okei, nyt me ei pysty vissiin päivittämään tätä. Mä voisin sijänsä kyllä vaan odottaa, että me saan tän suuremman vaakaturbiinin. Koska mitä me teemme näillä kahdella? Tai sijänsä nämä 2 pientä tuottaa kyllä enemmän kuin 1 tälläin. Ja nämä maksaa saman verran kuin 1 tälläin. Siis 2 tällaista. Ja miksi mä vaatin 2 tällaista? Eihän tässä nyt ole mitään järkeä. Noin. Hetkin, en mä oo tarpeeksi. Au. No. Edun taas vähän nopeuttamaan, että saadaan vähän tarpeeksi. Ai jäi, kun mulla on rahasta ongelma. Ei oo totta, mulla jäi niinku 20 kiinni. Okei, no mut kuitenkin, nyt toi ei tällä hetkellä vielä panikoittoi. Okei, ne on toiminnassa. Mut purilastehas tarvitsee virtaa. Sulatetaan raakamalmia. Okei, hyvä. Iljettävää mustaa mönjää alkoi. Tuo, no nää on niinku tehtaita. Tietenkin se tulee mustaa mönjää. Ei täällä tule sen mustaa mönjää. Tää on se asuinalue. Hei. Mikä toi valitus on oikein? Tietenkin tehdasalueella on sellaista. Ehkä mun pitäisi istuttaa tänne metsää. Siitä olisi puhtaampaa. Okei, saanko me nyt jo tänne toisen? Hyvä. Noin. Okei, paljon meillä on nyt? Meillä on 0,1 vajetta. Se ei ole ihan kauan. Mitä? Okei. 0,5. Eli just sopivasti. Tarvitsemme virtaa. Okei, nyt tänne pitäisi niinku tulla virtaa. Mä tiedän, tuleeko se tarpeeksi. Niinku pitäisikö tulla?
Okei, toiminnassa. Miten tää niinku tää virta ei muka mee tänne? Mä en ymmärrä. Se niinku aina väli... Miten tänne ei tule tää virtaa? Jos tänne tulee virtaa, niin miksei tähän tuu? Syöks tää kaiken tän virran täältä? Voi. Mihin me on itteni taas ajanut? Okei, mitä meillä on muita mahdollisuuksia sähkölle? Onhan me tietysti aurinkovoimala ja tällaiset kaikki. Öljyvoimala voisi sinänsä olla hyvä, mutta se maksaa niin paljon tunnissa, se on aika naurettavaa. Mutta öljyvoimala me voisin tehdä, koska se tuottaisi niin paljon verrattuna just niinku... Tää tuottaa 3 megawattia, tää tuottaa 150, niinku herranen aika. Hiilivoimala voisi sinänsä olla kans hyvä, koska 75 olisi varmaan mulle ihan tarpeeksi. Ja... Hiiltähän me sinänsä jo kaivan täällä jossain. Okei, katsotaan nyt vaan ihan tälleen tota... Samalla kun tätä rahaa niinku ropisee tänne mun tilille. Niin... Meidän öljykartta... Missä on meidän öljykartta? Mie en näe sit nyt. Hetki, what? Missä se oli oikein? Se oli jätehuolto. Jäte vesi. Pohjavesi. Ah, tuolla öljy. Niin, koska tässä on näin paljon öljyä. Me saa johonkin tähän niinku öljypumpuun vaan pistetty. Sit me voi laittaa tota... Öljyä siitä, että tehdä energiaa. Koska sitten mä pystyn myymään silti sitä malmia, niin kun ei mun ole pakko myyä näitä kaikkea, mitä mä kaivan täältä. Jollainhan mun on pakko tulla toimeenkin. Okei, nyt mä voin niin kuin hidastaa vähän. Katsotaan nyt vielä hiili. Missä on hiilikartta? Tossa. Niin, eli tässä ja tossa on hiiltä. Tohon mä en millään viittis pistää mitään. Mut se on vaan niin saamarin kallis se öljykaivos, kun se maksaa melkein 900 tunnissa, niinku kuka sellaista oikein maksaa? Kai mun on pakko maksaa, mutta et siis niinku, onhan tää nyt aikamoista kyllä. Jostainhan mun on pakko saada sit energiaa. Mut mistä me saan oikein, poraus. Öljyn poraustorni. Eli tää maksaa 150 tunnin, sit se maksaa 860 tunnin. Oh my god, siitä menee niinku tonni tunnissa. No, mutta sitten me voin kyllä heittää tän niinku pois. Me ei tarvi enää sitä. Okei, missä se meidän öljykartta on tuolla oikein? Okei. Eli jos me just pistäisin sen vaikka johonkin tähän, me vetäisin tien tonne. Missä olisi ihan ok. Ai niin, joku hemmo laittoi kommentin siitä, että minkä takia mun kaikki tieto on ihan täysin suoria, että näyttää rumille. Ne on nyt suori toistaiseksi. Koska me vielä vähän suunnittelen, mitä me teemme tähän. Niin kuin tietenkin tähänkin tulee mutkia sellaisia kaikkia liikenneympyröitä, ties mitä kaikkea. Mutta me vaan vähän suunnittelen, mitä me meinaan tehdä mihinkin, ettei mun sit tarvi rikkoa niitä mun hienoja... Tai no en tiedä, onko se nyt hienolla puolesta. Mutta et niinku rikkoa niitä muodostelmia sitten, kunhan me saan sen valmiiksi. Jätevesi. Onko mä liian vähän jätevettä? Täyttyneitä putkia. Onko muka? Oh. No, näköjään on. Toi ei näytä kauhean kivalle. Okei, mitäs me... Pystytäänkö me tekemään mitään tänne? Pystytäänkö mä valaittamaan toinen tänne kapasiteettia naapureille, eikä myydä? Mille naapureille sitä paitsi? Onks mun kaupungin naapureille? Mitä me pystyn tekemään sitten tällä asialla? Me pystyisin tekemään tämän tietenkin, mutta emme pysty toistaiseksi vielä tekemään. Sen takia mun pitäisi periaatteessa laittaa niinku toinen tänne niitä. Silti toi käsittely on niinku plussa. Mä en ymmärrä. Miten se on jumis, vaikka se käsittely on plussa? Onks näitten teiden takia? Onks nää tiet liian huonoja? Mä en oo ihan varma. Mun pitäisi ehkä vaihtaa nää tiet muutenkin. Mut jos mä laitan teet toiseen, paljon se maksaa tunnis? 100, eli ei niinku oikeastaan mitään. Pistetään vielä toinen tohon, niin sit me saadaan ne ylijäämät menemään ehkä sinne. Hetken, mikä? Mitä? Miten sitä oikein toimiikaan tästä tää mekanismi? Mitä? Toimii normaalisti. Mä en oo ihan varma, tiettekö tää tästä jotenkin. Eli nyt kun mulla on 2, niin tietysti kun toinen jää tukkoon, sit se toinen voi ottaa sen lopun. Oh. Okei, mun pitää kyllä korjata nää tiet nyt. Nää asuinalueen tiet saa nyt vielä olla, mutta tän tien pitää olla... Tai no niin, no periaatteessa mun pitää korvata ne molemmat vaan samalla. Okei. Okay. Pystyykö me silleen niinku Niin mie en pysty vetämään tästä päältä. Vai pystynkö? En. Joo. Sitä mä vähän ajattelinkin. Oh. Ai niin. Mun pitäisi yritä toi kirkkokin. No,
se ei nyt kyllä vaan käy päihinsä. Koska sitähän ei saanut jyrätä. Ai niin. No. Mitä me meinaan tehdä sille? Ei sit saa jyrätä. Pitääks mun tehdä niinku kiertotie siksi aikaa? Oh my goodness. Tieni jyrkkyys on liian suuri. Hetken, eikö me pysty mukaan tästä tekemään jotain niin tällaista tietä? Pystyn tietenkin. Okei, nyt mun vaan pitää saada joku keino, että tää ei hajoa. Mä en saa hajottaa kirkkoa nyt tästä. Niin periaatteessa me voisin vaan tehdä tota... Hetkinen. Toimiks toi? Miten se on noin paljon korkeammalla? Täh? Miten? Ja miten toi toimii? Okei. Okay. Ihan sama. Tehdään näin. Pystyykö tästä vetämään tällaisen? Pystyy, okei. Okay. Mut mä en ole ihan varma, että kannattaa... hetkinen, mikä tää tämmönen tie on? Miten tälläsi saa? Okei. Okay. Jos me vedetään toistaiseksi tää tie tähän, me voin sit aina poistaa sen. Okei. Okay. Eli nyt meillä on niinku tollain... parempi tie tohon. Nyt, jos mie rikon tän, niin hajoako toi kirkko? Hajoo. Oh, mitä mun on tarkoitus tehdä tälle? Emme pysty rikkomaan tätä tietä. Voiks me vaan päivittää sitä tietä? Voin vissiin. Eikä voikin. Jos täällä on jossain sellainen päivitys. Tie päivitys. Joo. Noin. Okei. Okay. Toimihan vaan toikin. Niin miksi me muuten perään näitä matalaksi? Mehän voi vaan päivittää nää. Oikeesti mä en muista ollenkaan, miten nämä jotkut jutut toimii tässä. Okei, jos me nyt vedän tähän taas sen mutkan. Mehän voi vetää siis mutkia. Tää sen hienon... Ai niin, mun pitää rikkoa toi ensin. Tää... Nyt, okei, tää mun pitää rikkoa. Okei. Mutka. Enemmän mutka. Eiks me saa niinku enemmän mutkitettua? Mä en tiedä, toi ei oikeastaan huono ollenkaan. Se on kivemman näköinen jo. Mutta mä tiedän, jotenkin siinä saa olla niinku enemmän mutkaa. Se saa tuoda tästä jostain ja sit kaartua tohon. Pystyykö me tekemään silleen? Vaihto. Niin shifti. Okei, okay, no. Okei, okay, no. Tehdään sitten näin toistaiseksi vielä. Mulla on nyt rahaa sen verran, mä pystyn vähän ajelemaan näitä teitä. Okei, okay, vain 9. Siis toi on vaan 90 asteen. What? Onks toi mukaan 90 asteen? No se on ihan saman näköinen, mitä ihmettä? Okei, okay, no voihan mä vaan vetää... Se tie niinku tähän. Onks toi suoras mukaan? No ei kyllä oo. Mutta ei se suosta menee suorempaan. Kattokaa nyt. Oi, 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 oi. Se on ihan vinos. Pystytkö me tekemään tälle jotain? Tehdään sitten näin. Koska toi näyttää aika rumalle. Okei. Okay. No tää on suoras. Okei, okay, hyvä. Ja sit tästä. Noin. Toi näyttää enemmän sellaiset, mitä mä halusin siihen. Noni, se näyttää vähän ehkä siistimmältä toi mutka jo. Siinä ei oo niin ihan saa suoraa tota kaaretta. Okei, okay, no en tiedä, minkä takia tää tie on tässä kirkon takaa, mutta ihan sama sillä. Sillä ei oo nyt mitään väliä. Okei, okay, päivitetään vielä nää tiet tota kanssa. Mulla on nyt varaa päivittää ne kyllä. Päivitetään vielä tää sähköasemankin tie. Noin. Nyt meidän ei tarvi huolehtia tosta, jos ne sähköt tosiaan menis sieltä. Silleen huonosti jotenkin. Okei, okay, katsotaan nyt ihan vaan tsekataan tätä meidän... Mä haluan tsekata, että miten tää toimii. 10 tonnia 20 tonnia. Paljon se tuottaa? Kulut on 90. Tuonne vien hallinta. Vie. Eli 7500 siis per tota 10. Niin se on vissiin 10 tonnia. Yksi varasto 10 tonnia. Eli mulla olisi niinku 5 tonnia siellä niinku. Vissiin. Eikö siis 10 tonnia kautta 20? Joo. Rahti 1,5 tai 1,8. Okei. Okei. Okay. Okay. Hyvä. Yes, good. Mitä mulla oli oikein ongelmia? Ai niin se sähkö, joo. Mun piti tehdä se öljynporausjuttu, mutta eihän mulla rahaa siihen nyt läheskään. Pistetään kakkosnopeudelle, mulle ehkä kertyy jotain, eikä mun tarvi ootella sitä rahaa tässä välissä.
ehkä parempi. Joo. Mun pitäisi päivittää myös nää tiet täällä, mutta kun mulla on nyt ehkä vähän parempaakin käyttöä toi rahalle. Paljon mulla on vielä näin maksettava näistä? Viimeaikaiset tapahtumat, siis me on saanut aika paljon rahaa tosta raakamalmista. Helmikuussa, milloin? Tätä maaliskuun, niin kuin viime kuukauden aikaan. Joo, me saan taas 7 000. Huu, crap, okei. Okay. Eli siis toki on oikeesti tuottaa aika paljon toi kaivos. Sehän on vaan hyvä, sehän on vaan hyvä. Okei, okay, hyvä. Mie voisin periaatteessa nostaa vero, jos mä haluaisin, ei ne varmaan suuttuis vielä sitten asiakkaat, ei asiakkaat, kun siis asukkaat. Mutta en mä taas tiedä, onko siinä jotain ideaa tällä hetkellä. Sen sijaan, tämä maksaa siis 37 000, mutta se myös syö tonnin päivässä, eikö tunnissa. Koska tämä syö vaan 150, mutta sitten se, mikä se on se... No se öljyvoimala, niin, öljyvoimala, se syö 850 siis. Eli sitten mulla jää niinku päivittäiset tai tunnilliset tuotot jää todella vähän. Mut jos mä lasken siihen mukaan ton mun malmituoton, mitä tuolla pitäisi olla vielä nyt jonkun aikaa, kun se on toiminnassa, se olisi ihan kiva. Mä en ymmärrä sit taas, että minkä takia mä mieluummin tekisin malmia, eikä tai siis öljyä kuin hiiltä. Mä voin vaan pistää tän tähän ja tehdä niin paljon hiilivoimaa siitä, kun mä tarvin. Se maksaa puolet vähemmän vielä. Se on ehkä jopa järkevämpää oikeasti, kun miettii. Niin jos mä pistän tän nyt tähän, voiko kukaan tuomita minua siitä, että tää olisi mukaan väärin? Ei se voi olla, koska tästä tulee niin paljon energiaa ja plus mä pystyn myymään sit ylimääräistä vielä pois. Tää on ehkä ihan hyvin. Kaivaminen on se, mikä kannattaa. No niin minustakin, hei. Mitäs tää on oikein ongelma? Onko sähkö taas vähissä? On, mä arvasin. Sen takia me pistetäänkin hiilivoimalla heti, kun me pystytään. Se on 450 000. Mut sit se myös saastuttaa aika paljon. Eli meidän on parempi laittaa se johonkin tänne, se hiilivoimalla, koska ei mä vittin laittaa sit taas tonne, tai tänne. Koska sit se hiili joutuisi menemään taas täältä aina tonne asti ja se sähkö leviää taas tänne takaisin, joten se on paljon kätevämpää laittaa tänne. Niin kuin johonkin ihan tänne reunaan, koska sit tähän pystyy vielä tekemään jotain asumiskykyisiä paikkoja ilman, että se ilmansaaste haittaa niitä kaikki. Ehkä. En mä tiedä. Tää kuulostaa jotenkin järkevän. Kantaa mukana simeleunia. Tai simoleunia. Simoleunia. Miti. I don't even know. Paljon se maksoi oikein se? Se maksoi ihan jonkun verran kyllä. Mitä kaupankäynnissä on? Hiilivarasto. Ai niin, mä tarvitaan hiilivarasto. Se on hyvä juttu olla. Tossa. Kenneks meillä on yksi hiilivarasto? Eikö meillä on malmivarasto? Okei. Okay. Pistää vaikka tonne. Ei me saada... 23 tonnia per päivä. Okei, se on aika hyvä. Jatketaan samaa mallia ton malmin kanssa. 23 tonnia. Hetken, miten? Hylätty rakennus, aha, no, niinpä tietenkin. Voisin sen pitänyt arvata. Virtaa ei ole. Julma tarina. Hetken, suljettu, tarvitaan vettä. Joudutaanko me pistää toinen vesitorni? Vesi. On se näköjään vajaa. Ei sit kukaan mulle sanonut, mutta... oikeastaan pistää vaikka tohon. Sit pitäis riittää sinne asti. Okei, nyt sit on ihan reilusti. Ja nyt se on taas toiminnas hyvä. Me oli jo, että se olisi huonompikin tilanne. Okei, erinomaista. Tänne rakentuu jo uusi. Toivottavasti niille ei käy niin julmasti niinku... äskeiselle tehtaalle kävi. Valmikaivos vei kaiken virran. Oh, tuli palo. Niin me tarvittais paloasema. Totta. Mistäs me meinaa vetää rahat siihen ennen kuin me saadaan meidän sähköongelma kuntoon? En mistään, tiettekö te, en mistään. Paljon mulla on vielä näistä maksamatta? Onks mulla näistä noin paljon maksamatta? Okei, se on aika paljon. Eli kuukausittain myydään voitolle kuitenkin 67 000, mikä ei ole sinänsä huono, koska se ei näy ne malmit, ne ei näy tässä.
ne malmituotot. Mutta ne tulee tänne sitten kuitenkin. Mikä on ihan ok. Ei okei. Okay. Joo, täällä on tulipalo, mä tiedän. Koettakaa heittää vesikannuja sinne. Tämä niin hyvä. Se, niin kun teidän liikkeet on tulessa, niin sun kannattaa rakentaa paloasema nyt, et se saa pelastettu. Oi oi, olisikopa mulla varaakin siihen. Terveys ja joo, siis mun pitää alkaa todellakin säätää noit heti sen jälkeen, kunhan mä oon saanut sen sähkön tehtyä. Mun nimittäin, paljon tää oikein maksaa tunnissa? Se maksaa 160 tunnissa, eli mä voin kuitenkin vähentää siitä sen jonkun verran. Hetken suljettu. Onks mulla taas sähkö vähissä? Miten mie meinaan saada lisää sähköä hiilestä, jos mie en pysty kaivamaan hiiltä, koska mulle ei ole sähköä? Eihän tässä on mitään järkeä. Okei, se, nyt siihen tulee sähköä. Tässä on tosiaan tää ongelma, kun tää on niin heikko. Tän sähkö ei riitä tänne kaikkialle, mitenkään. Ja plussa on taas miinuksella. Okei, nyt mulla on rahaa siihen. Hiilivoimalla. Oikeastaan vedetään nopea tie siihen. Tonne. Ja sit pistetään se about niin kauas, kunnes pystytään. Eikö missä se on oikein? Sähkössä. Hiilivoimalla. Hetki, what? Mistä mun rahin... Eihän toi tiennyt maksaa noin paljon rahaa. Mut se tosissas. Okei, no me saan sen kuitenkin ihan just. Vähän tällaisia pieniä finanssiongelmia. Ai se ei pysty menee tolle puolelle tietä. Okei, no sitten ei voi minkään. Me pistetään se tohon. Eli nyt meillä on 73 puolelle ylijäämää niin kauan kunnes me saadaan hiiltä tonne. Täältä. Mikä on suljettu, koska siihen tarvitaan virtaa. Joskus mie ihmettelen, miten mie saan tän kaiken. Okei, nyt se toimii. Okei, nyt sieltä lähtee tulemaan. Miten se saa hiiltä? Mistä tälle tulee hiiltä? Ei täältä tule hiiltä, kun se on suljettu. Mun nyt se on toiminnastaan. Oh my god. Mikä tää logiikka on, kun me rakennetaan hiilikaivos, missä ei ole ollenkaan... Eikö se hiilivoimalla, missä ei ole ollenkaan hiiltä? Mistä se saa antaa meitä voimaa? Okei, ei se mitään. Nyt mä voin kuitenkin... tuhota tää. Joo. Rauniot 4! Ai tuollakin on yksi näköjään. Joo, täällä on vissiin 3. Koska me ehtii rakentaa sitä paloasemaa, jos... Ai. Periaatteessa tuo hiilivoimallakin olisi voinut tehdä tuonne puolelle. Missä on Raunio taas? Ah, tuolla. Tulessa ei voi jyrätä. Okei, selvä. Okei. Minä oottelen vaan, että se palaa maahan. Ei. Nyt siellä on joo. No sinne rakentuu uusia, niin sitä mukaan. Ei se ole mitään ihan laadukasta aluetta, mutta ei voi minkään. Okei. Okay. Tällä hetkellä me on keskittynyt aika paljon tähän niinku business- ja sähköpuoleen tässä mun kaupungin. Sekä mun pitäisi vähän keskittää aikaa tänne just niinku tällaisillekin. Okei, okay, eli 6 palautta rakennusta per päivä. Se on huono, että meidän pitää korjata se. Mutta jos me otan taas lisää lainaa, niin se ei ole hyvä juttu. Koska sit siinä ei käy mitään hyvää. Okei. Okay. Katsotaan, nyt saan 372 tunnissa, nyt meidän pitää kyllä nostaa hieman veroja, että me saadaan mahdollisesti jotain tuloa ikinä. Nyt kaupunkilaiset tulee kyllä suuttumaan siitä, sille ei voi minkään. Au, taas. Mutta jotenkinhan meidän on pakko saada tänne niinku terveyttä. Jos te haluatte terveydenhuoltoa, niin teidän pitää maksaa siitä. Okei. Okay. Eli paljon meitä, me saan taas malmituloja, hyvä. Eli periaatteessa muutamassa tunnissa mun pitäisi saada meille rakentumaan joko paloasema tai terveys, mutta paloasema näyttää olevan tällä hetkellä pahemmassa paikassa, koska 7 palautta rakennusta per päivä. Nää vissiin on niinku koko ajan tulossa. Ja miksi tänne menee näin paljon autoja? Onks ne kaikki muka töissä täällä valmikaivoksessa? Okei, mun pitää siis päivittää toikin tiekohta, koska eihän muuten ne paloautot pääse tonne mitenkään. Okei. Okay. Nyt jos ihan vaan suunnittelufaktoakin mietitään, niin mä pystyn ehkä jostain tästä vetämään vielä tien tonne, jos tarvii, että niin paloauto pääsee nopeammin, koska eihän tää yksi kaista riitä mitenkään tonne. Mun pitää ehkä vetää jostain tosta myös tien. Voi. Kaupunki on vaan tulessa ja mä en pysty tekemään mitään.
Me voisin ottaa lainaa, mutta kun mä en halua ottaa kolmatta lainaa, mun niin kuin, tuntitulot on jo muutenkin niin vähissä. Tai siis ne on niin kuin noin pieniä. Mä haluaisin, että ne olisi plus tonni vähintään tällä hetkellä. Mä saisin jonkinlaista tuloa samaan aikaan, kun me tekisin tässä. Mutta nyt mä joudun vaan niin kuin enemmänkin oottelemaan, että mun rakennukset vaan palaa täällä. Mikä ei sinänsä ole huono, koska niiden tilat tulee koko ajan uusia, mutta mieluiten nyt ei kuitenkaan niin kuin palaisi koko ajan. Mutta positiivista on, että sähköä riittää. Sitä ei tarvii enää ikinä tehdä. Okei. Okay. Nää me voitaisiin rakentaa vaikka... Niin kuin, periaatteessa me voitaisiin rakentaa se palasemaankin tähän. Koska sentään tuota kantama on vaan vähän ikävästi tälleen, mutta kun nyt nämä tehdasrakennukset on niinku ainoat suunnilleen, mitkä palaa tällä hetkellä, niin me voidaan oikeasti pistää se johonkin vaikka tähän. Sitten pystyy sammuttaa melkein heti nämä kaikki palot. Koska ei niinku, vaan muutama näistä palaa per päivä. Me voidaan tehdä vaikka sitten tota toinen sellainen, mikä se on? Se juttu tänne tota... Mä en muista enää. Siinä oli joku se toinen juttu, että sen saa tota... Sit kattavuutta lisättyä. Tai sitä aluetta. Sammuta 5 tulipaloa, okei. Okay. Nyt meni sammuttaa sen. Mut se on silti hylätty. No, ei vaan minkään. Missä on hylätty lisää? En mä tiedä. Okei. Okay. Mä pitää keskittyä liian monen asia. On aika laajentaa. Milläs me meinaan laajentaa tätä? Okei, nyt mulla on niinku rahaa ihan kivasta. Mistä me saan noin paljon rahaa yhtäkkiä? Miksi me taas vähän ballamia? Okei, hiilen kuljettaminen. Hiilivoimaloihin. Rahtikeskuksiin, teollisuudelle. Me tiedät, tarviiks meidän louhiin lisää hiiltä. Sesähän me voitais, koska... Hiiltä tulee vaan 1,5 tonnia per... siis 11,5 tonnia per päivä. Ja malmia tulee 60 tonnia, että... Niin kun nää hiilikaivoskuudut ei maksa melkein mitään tunnissa, ne on 25 tunnissa, mikä ei oo niinku oikeesti kyllä mitään. Mitä me teemme tällä hetkellä tää hiileen jälkeen ruikkatalli, koska tää tekee vieläkin ihan hyvin virtaa, joten me voi vaan pistää lisää näitä kuiluja tähän. Että me saadaan enemmän... tuottoja. Ja me tiedän, että me sanoin just, että monen pitäisi keskittyä tuottoihin niin paljon, mutta... Kyllä mun ehkä sit kannattaa kuitenkin. Okei, tuonni ja viennin hallinta. Hiili. Vie. 6 tonnia per 10. Me saadaan paljon enemmän tuottoa nyt siitä. Oikeastaan me saadaan melkein tuplat tuottoa, mitä meidän pitäisi normaalisti. Ihan vaan, koska me saadaan myytyä sit hiiltä ja malmia niin paljon. Joten okei, tää toimii nyt ihan ok. Kuinka paljon se on sammuttanut? Okei, silti 9 per päivä. Se on vissiin vielä ennen kuin me saan ton rakennettua. Vai tekeekö noin niin huonoa työtä? Mä en ole ihan varma. Okei, nyt täällä ei yhtään rauniot. Hyvä. Mun kaupungissa ei ole raunioita. Positiivista. Okei, nyt mä voin taas vähän hidastaa vauhtia ehkä. Pistää kakkosella. Ei sen tarvi olla koko ajan maksimis silti. Tää alkaa vähän näyttää ja muuten siltä, että täällä on palannut jotain tämän maaperän perusteella ihan pelkästään. Mun kannattaisi ehkä vähän tota... Tännehän pystyy istuttaa metsää, eikö pysty? Mut mä en vaan muista aina yhtään mistä. Täältä se vissi oli jostain, mutta hetken katastrofi. Zombi hyökkäys. Minkä takia me pystyy niinku hallitsemaan näitä? Ilmainen. Maanjäristys. Meteoriisku. Eihän mun pitäisi pystyä hallitsemaan noita eihän. Oh, jätehuolto. Se on muuten ihan totta. Mä tarvin kyllä ehkä jossain vaiheessa kierrätyskeskuksen, mutta siinä on vaan se ongelma, että kun näiden ihmisten pitäisi myös oikeasti osata kierrättää, että se toimisi jotenkin. Tarvitaan joku tilava paikka. Tilava paikka kyllä tälle. Sen sijaan, jos me pistän näitä tänne, niin se ei ole huono, koska tässä on vieläkin niin paljon vapaat tilaa, mihin me voin tehdä niin kuin korkean tason rakennuksia. Joten jos me pistän tänne, niin se ei ole huono juttu. Tässä on vaan se huono juttu tässä jätekeskuksessa, että tosiaan se rikkoo sen maan, tai se tekee siitä hyvinkin epämukavan tehdä mitään muuta ikinä koskaan. Joten tehdäänkö kuitenkin mieluummin tänne se. No, niinku, tohon. Jätehuolto.
Nyt siinä on tilaa laajentaa vielä. Okei. Okay. Ja me ei haluta nyt jakaa sit naapureille. Aina ei sit pysty käydä. Okei. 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 Sähköä on vieläkin ihan riittävästi. Silti se vähän vähentyy. Oiko sulku? Oi ei. Okei. Okay. Jäteautoja ei ole tarpeeksi, eikö? Montain sit on. Uusi jäteautotalli. Siis justhän me aloitin. Okei. Okay. No pistetään sinne nyt uusi jäteautotalli. Se maksaa kyllä aika paljon. 20 kautta 802 siis. Okei, okay, mä en ihan tiennyt tosta. Useampiin tulipaloihin, loukkaantumisiin, sairauksiin. He eivät asu työskentele tai shoppaina. No niin, tietenkin. Sehän se ikävä juttu tässä onkin. Mutta nyt tää niinku kerää täältä aika reilusti näitä. 206, okei. Okay. Ja ne ei ois vielä käynyt täällä asuinalueella. Niinku täällä. Missä on naurettavasti jätettä. Okei. Okay. Minusta tuntuu, että ne kerää ihan tarpeeksi niitä per päivä kyllä. Yksi kortteli on niinku tehty, että niillä on jo puolet tosta luvusta. Okei, okay, eiköhän nää mun tota jätehuollon tyypit osaa asiansa. Seuraava oli terveys. Klinikka. Okei, okay, eiköhän mun pitäisi alkaa kaavoittelemaan jo tähän niinku jotain. Mun pitää käyttää tääkin tila kuitenkin jossain vaiheessa hyödyksi, meinaan. Okei. Okay. Hetken, miten tää toimii, tää nostatietä niinku tää? Ai niin, siis pystyy tekemään tolleen. Okei. Okay. Emme ehkä halua tolleen kuitenkaan. Ai niin, se pystyy laskeekin. Onko tässä mitään järkeä? Minkä takia haluttaisiin tehdä tolleen? Ehkä tällaisessa kohtaisessa, mutta niinku... Okei, en mä tiedä. I know. Me haluan tehdä jotain kivaa tähän. Mut mikä on sellainen kivaa? Viimeksi me tein taas sen liikenneympyrän kaltaisen jutun. Mikä oli niinku vähän isompi liikeympyrä kuin... Tai liikenneympyrä kuin normaalisti. Mä en oikeastaan tiedä. Tiittekö mitä? Niin, että ei tule tietämään työkää, koska me lopetan tämän jakson tähän. Me en taas halua tehdä mitään 3 vartin jaksoa. Minusta ne ei ole mitenkään mukavia katsoa. Mutta toivottavasti nautitte. Jos nautitte, niin arvostan tykkäystä. Ei ole tietenkään pakko missään tapauksessa. Mutta toivottavasti teillä on mukava loppupäivä. Ja nähdään ensi kerralla. Näkemiin.